Ja tänään sitten onkin retken aiheena Torronsuon lintutorni ja varmaan louhos. Ja tää on niin easy paikka kävellä tällä hetkellä, että vois melkein vetää luistimet jalkaan. Sitten seuraavaksi kautaan lintutorni ylös. Tää on taas yksi mielenkiintoisimmista lintutornin viritelyistä, mitä on nähnyt, missä on käynyt tsekkailemassa. No niin. Ylös vaan. Hämeenlinnassa. Olisiko siellä jo mikäköhän puisto siellä nyt olikaan, niin siellä on semmonen kivinen torni. Se on pirun makea. Kannattaa käydä tsekkaamassa, jos tykkää tsekkaa korkeasta paikoista. Wow. Onpa makeat näkymät. Tää yllätti. Alright. Ei lähdetä sitten alaspäin seikkailemaan. Tää on kyllä semmonen paikka, että tää kyllä jaksaisi olla vähän kauemminkin aikaa tsekkailemassa. Mä en ole ehkä koskaan ennen nähnyt suota talvella jäässä näin korkeat. Makeet on näkymät. Sitten seuraavaksi alaspäin. Joo, tää on näköjään. Mä en koskaan tää siis ennen käynyt. Tää on näköjään semmonen mesta. Tää on kyllä ehdottomasti pitää käydä kattoo kesällä joku pidempi viikonloppu ja katsos korkealta, niin tuolla olisi ihan selvä vesialue, että mahtaako siellä olla jotakin vesireittejä kans, niin pitääpä käydä tsekkailemaan, jos niitä pääsis könymään ja tutkimaan. Seuraavaksi eteen. Vähän on portaat jäässä. Tää on näköjään pitkospuuremppa. Veikkaan. Tää on kesällä aikamoinen tuhina, kun tätä tehdään. Tuossa tuli äsken joku naikkonen vastaan ja sukset kourassa ja totesi, että pakko kai se oli luovuttaa. Se on kuulemma kiertänyt tän koko Torronsuon ja jonkun pitkän vesistön läpi pääsi just jäitten yli tulemaan, mutta 20 kilsahan varmaan täällä kuulemma vedely ja ei näy enää latu. Se pääsee yllätä, kun on ollut tämmöset ilmat. Mutta vaikuttaa hyvinkin lupaavalta mestalta. Tällä hetkellä tää reitti on ehkä vähän hazardimpaa kävellä. Ja matka jatkuu. Mikäs Mari se oli? Karpalo. Mä veikkaan, että et kyllä koskaan tullut syöty karpaloa suolaa luonnosta helmikuussa.
Olisi melkein pitänyt ottaa noin retkiluistimet mukaan. Täällä olisi ollut pirskatin hyvä vedellä. Ehkäpä, jos ilmat vielä suo, niin voisi tulla muutaman viikon sisällä, jos kalenterissa on vapaata, niin tulla käymään retkiluistimien kanssa täällä. Voisi olla aika makea vedellä täällä, koska on muuten sen verran peiliä jää. Oh yeah. Ja matkapöperönä toimittaa tänään virkaansa sellaiset asiat kuin inkiväärisitruuna, tee, riisinuudeleita ja soijarouhetta ja porkkanaa ja hernettä ja pähkinöitä ja mausteita. Romut kiehumaan. Slort. Okei, kerrotaanpas jotakin Torronsuosta, mitä äsken vasta Google-lista katselin. Eli Torronsuo on perustettu 1990, eli suhteessa aika nuori kansallispuisto, mutta myös samaan aikaan hyvinkin vanha. Eli tämä suo on about 10 500 vuotta vanha. Ja sitten vielä tämän turvekerroksen paksuus on 12 metriä, mikä on ilmeisesti suolle oikein paljon ainakin Suomen mittakaavassa. Eli aika kauan saanut suontua. Ja tämä on julistettu kansallispuistoksi 30 vuotta sitten, 1990-luvulla. Nopeasti ei Kookkeli kertonut, että kuinka paljon täällä on niin kuin itsestä syvyyttä, että lasketaanko se syvyys siihen turvekerroksen syvyyteen vai onko sitten vielä syvempi kohtia. Mutta tämä pitäisi kumminkin olla Suomen syvin tai syvimpiä soita. Niin. Ja tämän vuosimäärä, kävijämäärät on joka vuosi kasvanut, enkä kyllä yhtään ihmettele. Tosi nätti. Ja sitten täällä on huomannut, että täällä on hiihtoladut, vaikka nyt hän on aika sulannut. Mutta ehdottomasti tämä mesta kannattaa tulla tsekkailemaan. Ja ainakin tuolta lintutornilta oli tosi makeat näkymät. Seuraavaksi pöperö naamaa ja louhokselle. Ajattelinpäs tuossa äsken, että mitkä mahdollisuudet, kun on talvi ja suo jeessä, niin pääsee katsomaan vähän tonne oikeasti, tonne mitä tuolla näyttää tuo keskelmä, mutta on sen verran sulanut jo, tai sitten suo on sen verran lämmin, kyllä täällä ainakin jotkut kohdat vetää niin sanotusti plumpsisefektiä. Että juurikin tuollaista. Pakkautuvat tsekkailemaan. Joo, nätti on. Eikä siinä ole tarpeeksi pari plumpsasua, niin jatketaanpas tonne pitkospuiden parille taas. Yksi mikä aina tuntuisi hämäävän jotenkin matkat kun kävelee. Sä istuilet ja fiilisteet ja katot, niin aika vaikea yleensä arvioida matkaa. Sitten just kun tulee semmonen skeptinen olo, että ollaanko me nyt tultu oikein määrä, ollaanko me mukaan eksitty. Pitkospuolellahan on tunnetusti vaikea eksy, niin sit sieltä yleensä tulee se opasteet eteen. Mutta eli seuraavaksi sinne louhokseen ja sinne vielä 600 metriä sen jälkeen takas kaarella ja kotiin.
kuinkas muutenkaan, hehehe, just kun päästiin sinne louhoksille, niin eiköhän se akku sitten kännykästä loppunut. Eli pitää sitten vetää sitten Torrosua 2.0 kesällä. Mutta louhos oli käytännössä pienen nyppylän päällä, ja missä oli jotakin kuoppia. Sen verran oli lunta kumminkin, me tässä ettei oikein huomannut, mitä siellä oli. Mutta pitää käydä ottaa selville sitten, ja kesällä tosiaan pitää käydä vetämässä koko reissu läpi sieltä. Sellainen video. Seuraavaan kertaan.